Tervetuloa Aliisa. Kiitos. XAMKin haastatteluun. Ja onnea ehdokkuudesta. Kiitos vuoden paljon. Tulokaskategoriassa. Mitkä fiilikset Emman ehdokkuuden saamisesta? No sellaiset häkeltyneet, et miten tämmöisen vuoden päätteeksi voi vielä tulla tämmöinen kunnon juhlauutinen. Niin olen otettu. No ihan mahtavaa. Ja syystäkin, sulla on ollut iso vuosi. Mikä sun on ollut lempimuisto tänä vuonna musiikin parissa? Apua, niitä on niin paljon. Yksi oli varmaan kyllä Ruisrockin rantalava. Ja sit jotkut ekat tyylin musavideokuvaukset, kun näitä ensimmäisiä juttuja on ollut niin paljon. Ja sit ihan vaan se, kun on kiertänyt bändin kanssa ympäriinsä. Se takahuoneen jutut. Niin, päässyt sit sinne taas. Niin. Mahtavaa. En tiedä, onko vaikea kysymys, mutta mikä on sun oma lemppari musiikki, kun siis biisi sun omasta tuotannosta? Mun omasta? Se vaihtelee ihan siis päivittäin. 202 on aina ihana vetää keikoilla. Mm. Ihmiset fiilaa niin paljon ja se on semmonen kunnon power biisi. Kyllä, se on. No miten sä ajattelit valmistua sitten niinku gaalaa varten? No mä tuun itse asiassa silloin just pari päivää ennen Thaimaasta lomalta, niin mä odotan, että mä oon silloin oikein rentoutunut ja valmiina taas uuteen vuoteen ja gaalaan. Eli hyvillä fiilillä. Kyllä, hyvillä, erittäin hyvillä. Yes, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos paljon. Ja mukavaa päivänjatkoa. Samoin. Kiitos.